Kappele mies tekee palkkaa. Eikä katsella yhtään alkua. No niin. Juuri, ei katsella yhtään alkua. Ei katsoa. Hei! Hyötyläinen tänään erittäin tärkeä voitto teille supervuoron jälkeen. Miten itse tuota peliä kommentoit? Oli se todella kaksijakoinen peli, että hieno eka jakso ja no toka jaksosta nyt ei varmaan paljon tarvitse keskustella, että siellä ei palloja saatu kiinni. Ja kaveri meni menoja, mutta sitten todella hieno kairaus vielä superissa ja tärkeät pinnat. Sunnuntaina Kiteen pallon runkosarjan päätösottelussa tulee sitten vastaan. Te olette kolme joukkuetta nyt tasapisteessä, Ankkurit, Kiri ja te. Puhdas voitto riittää siihen, että vitossia on varma. Miten se puhdas voitto sieltä otetaan? No ei, se on omaa peliä. Ulkona täytyy ottaa pallot kiinni. Ja hyvällä tsempillä. Meillä on ollut nyt viimeiset 4 peliä, niin hyvät alut on ollut. Ja pääosin ollaan pelattu koko ottelu hyvällä asenteella ja hyvällä meiningillä. Se täytyy vaan jatkaa ja omia suorituksia silmällä pitäen. Niin kyllä se 2-0 voitto sieltä tulee ja 3 pistettä. Mitä haluat vielä Kouvolan kotiyleisölle lähettää terveys? Minkälaista kannustusta toivot sunnuntaina? Meteliä vähän, kun saisi lisää ja sitten se kuuluisa uikutus, kun lisääntyisi katsomassa, niin se olisi mukava homma ja saataisiin vähän lyöjille Kiteen poille painetta, niin sitä olisi kiva kuunnella. Kiitos.